Toki niin tämäkin olisi kiinnostavaa, pitäisikö eutanasia laillistaa. Toikin voitaisiin katsoa, mutta nyt ainakin toistaiseksi katsotaan tämä. Mitä aikuisten pitäisi tehdä, että kiusaaminen loppuisi ja lapset voisivat paremmin? Studiossa 8-luokkalainen Sara Kojovic ja 7-luokkalainen Helga Valkama. Sysäävätkö kodit jo liikaa vastuuta kouluille nuorten hyvinvoinnista? Vastaamassa Kirkkonummen Veikkolan ala- ja yläkoulun kuraattori Hannele Molberg. Pitääkö eläkkeitä leikata? Okei, no, oh god, pitääkö eläkkeitä leikata? Siellä olisi Mikko Bergboom. Nasima Rasma ja Rois Kanssel. Okei, no mutta ei me katsota tota. Me katsotaan nyt tää nuorten pätkä tästä alkuun. Sara Kojovic, sä oot siis 8-luokkalainen. Kartana on Kosken yläkoulusta Vantaalta ja sä toimit myös tukioppilaana siellä koulussa. Mitä sä sanoisit, onko teidän koulussa kaikilla edes yksi kaveri? No mä oon itse tulkinnut sen silleen, että kaikilla ei ole kaveria. Mutta se voi myös olla niin, että mähän en näe, mitä he tekevät aina. Että voi olla, että se on silleen, että heillä on vaikka tunneilla kaveri, mutta välkillä ei, että kaveri tekee jotain muuta. Mutta musta tuntuu, että olen nähnyt välillä, että aina joku on yksin. Ja mä mietin, että ehkä nyt me aloitettiin tekemään niitä välkkiäkin, että etsitään tolleen, että jotka on yksin, niin niistä tulisi pelaa lautapelejä meidän kanssa. Niin sitten, no se ihan onnistunut, tai onnistui se jotenkin, mutta tiedätkö, mä en jotenkin saatu. Sinne tuli vaan kaikki pelaamaan jotain puhelinpelejä ja sitten ne vaan siellä ja mun oli vaikea häätää ne pois sieltä. Ja, että se meni vähän silleen. Mutta hyvä yritys oli. Mitä sä ajattelet, että mistä... Jotenkin huvittaa, että mun oli vaikea häätää ne pois sieltä. Silleen niinku tukioppilaat, niinku mä en edes tehnyt tukioppilaat edelleen olemassa tänä päivänä, mutta niinku hyvä juttu kaiketi. Voisi silti kuvitella, että joku oppilaiden häätäminen, jostain tilastaminen, missä niitä ei pitäisi olla pelaamassa puhelimella, niin se on jotain, mikä kuuluu enemmän koulun henkilökunnalle kuin tukioppilaalle. Se johtuu, että kaikille ei ole kaveri. Mitä siellä voi olla tausta? No mä luulen niin, että siinä voi olla se, että kaikki ei ole niin sosiaalisia välttämättä, vaikeampi saada kontaktia ihmisiin. Sitten voi myös olla, että kun on vähän erilainen kuin muut, niin on vaikeampi. Ja kun kaikki, ne ei ehkä pysty jotkut, ainakin minä itse, niin mä vähän mukaudun erilaisten ihmisten. Mitä Pylly teki puskassa? Vakoili. Okei, Iida, mä otan sun mode-oikeudet pois. Sä et enää ansaitse niitä. Mukaan, että mä välillä saatan, jos on jokinlainen porukka, mä huomaan, että ne on semmosia, mä vähän sellainen, mitä ne haluaisi olla vaikka, että mä oon, niin sitten kaikki ei ehkä halua tehdä sellaista, että sitten se voi olla yksi syistä. No sä oot Helga Valkama, sä oot siis 7-luokkalainen Helsingin Vuoniityn peruskoulusta. Mitä sä ajattelet siitä, että nyt kaikille ei ole kavereita? No mun mielestä osasyynä siihen saattaa olla, että jos on niin kuin edellisissä vaikka kouluissa ollut kiusaamistapauksia ja siitä on jäänyt jotain traumoja, että ei uskalla aina puhua kaikille. Ja just se, että jos niin kuin sosiaalisia niin kuin vaikeuksia tai pelkoja puhua tuntemattomille, niin näin. Ja meillä ei ole just koulussa sillä, että tuli uusi oppilas ja meidän kaveriporukkahan meni sitten heti ottamaan mukaan ja puhumaan, että ettei kenenkään tarvitsisi olla yksin välkillä. Ja Mitä te niinku Based. Mä en muista enää mikä sun nimi oli, mutta Based. Let's go. Mä sanoin, että ei ollut mun keksimä. Mä kerron oikeasti hyviä. Okei, Iida, sä saat pitää sun mode-oikeudet, jos sä kerrot nyt hyvän vitsin. Topi kysyy, voisitko tehdä liven Testotimon kanssa? Niin no kaiketi mä voisin. Mulla ei ole mitään hajuvaa, niin mistä mä Testotimon kanssa puhuisin. Voisi tuntua, että me täytetään somesta vähän eri alaa. Että mä en tiedä, mikä olisi mun ja Testotimon merkittävä keskustelu. Voisin kaiketi puhua Testotimon kanssa vähän syömishäiriöistä. Mä luulen, että Testotimo saattaisi hyötyä siitä. Keksitte sen, että hei nyt me mennään ottaa toi mukaan? Meillä opettaja vinkkasi, että olisi tullut uusi oppilas, joka vaikuttaa niin kuin hieman yksinäiseltä, että olisiko meillä mahdollista mennä puhumaan. Ja otettiin sitten samana päivänä heti niin kuin aiheeksi tämä.
Hän pääsi heti mukaan. Joo. Viime aikoina Masennuksesta sillä oli tosi paha. Niin, mutta ei mulla ole mitään kiinnostusta puhua yksittäisen ihmisen sairaudesta. Jos Tesotimo halusi tulla ylipäätään juttelemaan vaan mielenterveydestä, niin okei. Mutta ei mua kiinnosta kuljettaa ihmisen sairaskertomusta pelkästään. Mä tarviin vähän laajemman ja merkittävämmän aiheen. on puhuttu aika paljon siitä, että kaikki nuorille ei ole kavereita, ja on puhuttu siitä, että nuoret ei välttämättä kaikki voi niin hyvin. Tietysti se tapahtuma, joka oli viime viikolla Viertola-koulussa, niin sehän oli aivan kamala ampumatapaus. Ja tosiaan mediassakin on puhuttu siitä, että nuorilla on ongelmia, jotkut on jopa väkivaltaisia. Miksi nuoret voi jotkut huonosti? Mitä sanoisit, Sara? Mä en tiedä kotota, jos kotona ei ole kaikki hyvin, ei ole välttämättä vanhemmat läsnä. Joku voi olla, että on tapahtunut läheisen kuolema, voi vaikuttaa siihen. Onko näillä joku käsikirjoitus ja valmiiksi kirjoitut vastaukset robottimino? Se on hyvä muistaa, että kun me puhutaan yläastelaisista, yläastelaiset saattaa olla ihan fiksuja. On niitä, joita ei kiinnosta ollenkaan vastaavat aiheet, mutta me puhutaan, en mä tiedä, ei tämä mun mielestä ole robottivastaus. Jotain, minkä 14-vuotias, tai mitä ikinä nämä olikaan, yläasteikäisiä kuitenkin. Kyllä ne ymmärtää sen, että jos kotona asiat on huonosti, niin silloin asiat saattaa olla huonosti myös koulussa ja sosiaalisissa suhteissa. Se ymmärryksen syvyys on ehkä riittämätöntä, mitä me puhutaan lapsista. Mutta kyllä monet yläasteikäiset on hirveän fiksuja. Kyllä ne tietää, kyllä ne ymmärtää esimerkiksi kiusaamista ja kiusaamisen syitä. Etenkin tämä nyt näistä, mikä tämän nimi nyt olikaan, niin tämä oli itse tukioppilaana toimi, eli varmaan se kiinnostaa myös tämmöiset aiheet hyvin paljon. Ihminen ja vielä kun nuori, niin muuttuu ja ei ehkä osaa käsitellä sitä, miten itse muuttuu ja on ihan miettiä, että mitä ihmettä tässä tapahtuu. Mitä sä sanoisit, Helga, miksi jotkut nuoret voi huonosti? No just kotona olevat suhteet, jos vanhemmilla on ollut jotain ongelmia, vaikka päihteiden kanssa tai muuten vaan ei ole läsnä elämässä, ei kanna nuorelle sitä just huomiota, mitä nuori ansaitsisi, niin se saattaa vaikuttaa negatiivisesti just nuorten hyvinvointiin ja väkivaltaisuuteen ja näin. Ja totta kai kaikki kiusaamistapaukset. Aikuiset puhuu tosi paljon aina sosiaalisesta mediasta, että sieltä tulee paljon semmoista, mikä voi olla nuorille tosi rankkaa myös nähdä ja tulee heidän feediinsä, vaikka he ei haluiskaan välttämättä nähdä niitä rankkoja. Onko some paha juttu? Tuleeko sieltä paha olo? No siis riippuu vähän totta kai somealustasta ja somekontentista, mutta varsinkin somekiusaaminen on siis aivan järkyttävää ja saattaa jopa välillä olla vielä pahempaa kuin oikea kiusaaminen kasvatusta. Minkälaista se kiusaaminen somessa? No haukkumista, kuvien luvatta postaamista, kaikenlaista tällaista levitellään. Mä muistan että mä luin, mä en varma puhuttiinko mä striimissä siitä, mutta oli yksi trendi oli joku muutama kuukausi sitten, missä tehtiin näitä matcheja somessa, eri nuorten kavereista, koululaisista. Ja että välillä ne on porukan mielestä hauskoja ja välillä se on taas sitä, että ne oikeasti aiheuttaa muksuille luonnollisesti vastenmielisen olon, jos sä et haluaisi, että sua käytetään, sua matchattaisi jonkun kanssa. Minkä lisäksi mä voin aivan täysin ymmärtää, että se on itse kuitenkin opiskelleena, yläasteellakin opiskelleena mä ymmärrän sen, että jotkut on semmoisia, joista ei tykätty, semmoisia, joita kiusattiin. Ja sitten kun otetaan pari semmoista, joista ei tykätä, joita kiusataan ja laitetaan ne yhteen johonkin jo somessa silleen, että nämä olisi täydellinen pari, tähän liittyy myös muun muassa tämä kuvien postaaminen, mitä ei ole välttämättä saanut postaa. Ja varmasti paljon laajempi, me puhutaan aiheesta, mitä mä en toki tunne kovin laajalti. Mä en ole nuorten kanssa, en ole tekemisissä, en tee nuorisotyötä yömässä. Ne, jotka tekee, varmasti ymmärtää ja tuntee nämä aiheet paremmin. Mutta yksi, mikä on hyvin tyypillinen piirre kiusaamisessa,
ylipäätään niin kuin etenkin koulukiusaamisessa on hyvin tyypillistä se, että joku, mikä jonkun toisen kohdalla ei ole kiusaamista, jonkun asian tekeminen toisen ihmisen kohdalla taas on kiusaamista. Mun mielestä hyvä esimerkki on nimenomaan tämä, että tehdään matcheja. Tiedetään, että kaikki ei närkästy siitä, kaikki ei loukkaannut siitä, kaikille ei tule paha mieli, kaikki ei koe, että se on kiusaamista, mutta joiden kohdalla se taas on sitä. Että niin kuin samalla tavalla kuin semmoinen yläaste jannujen semmoinen, että vähän isotellaan toisille ja vähän tönitään toisia, kaikki ei ota sitä kiusaamista, niin joidenkin mielestä se on hauskaa. Mutta sitten kun sä teet sitä semmoiselle, joka ei tykkää siitä, joka ei ole valmistautunut semmoiseen, niin sitten se on kiusaamista. Tämä niinku hyvin monestihan niinku opettajille, jos perustellaan sitä, no ei se ollut kiusaamista, se oli läppää. Ja tästä syystä me ei saanut yläasteella tässä koulussa ei ole läppää. Tosi helposti pystyy piiloutumaan sen taakse, että ei tässä ollut tarkoitus tehdä mitään pahaa. Ei toi Pekkokaan tästä suuttunut, ei se sitäkään haitannut. En mä tiedä, minkä takia se tätä jokkea nyt haittaa. Niin kuin hyvin semmoinen tyypillinen kiusaamismentaliteetti. Jotkut kärsii, toiset ei. Mä shippaan Ollia ja Jerryä. Olli ja Jerry ei olisi hyvä pari, ei niin kuin missään nimessä. Oi voi. Hyvin mä muistan, mutta kerran mätsättiin jonkun kanssa ala-asteella. Joo. JV ja Jerry mieluummin, kun Jerry can't stop the meat riding. Mitä vittua? Niin kuin väärää tietoa toisesta. Onko sä törmännyt, Sara, tämmöiseen? Joo, just kun oli toi Virtalan koululla toi juttu, niin levitettiin niin paljon semmoista tietoa, joka ei ole totta. Ja sitten muutenkin aina kun tapahtuu jotain, lähtee heti joku juoru, kaikki uskoo siihen, kaikki levittää sitä ja sitten se vaan räjähtää käsistä. Vaikka nuoret tietää, että kaikki ei ole totta, uskooko ne silti? No, että se menee niin kuin läpi ensin? No saattaa mennä silleen, että hei, jos tapahtuu jotain ja eka juttu mitä kuulee, niin yleensä varmaan uskoo siihen, että on silleen, tälleenkö tapahtuu, mutta sitten varmaan jälkeenpäin kun saa lisää tietoa on silleen, että ehkä tämä ei nyt ole totta, että ehkä tajuaa, mutta jotkut kun on nuorempi katsoo, niin saattaa heti uskoa, että se voi olla se ongelma sitten siinä. Yksi ongelma kanssa on se, että vaikka tiedetään, että joku ei pidä paikkaansa, niin silti esitetään niin kuin se pitäisi. Ja muistan itse mun kouluaikoina oli hyvin tyypillistä se, että keksittiin jostain joku juttu ja tiedettiin, että se ei pidä paikkaansa, mutta sitä levitettiin eteenpäin niin kuin se pitäisi paikkaansa. Ja nekin, jotka tiesi, että ei pidä, niin nekin eli vaan sen mukana. Muistan paljon tällaisia, just tällaisia niin kuin, joku on huoraan päin menevä sen takia, koska se oli ottanut kaivarissa joltain poskea pusikossa, jotain mitä ei ikin tapahtunut. Ja niin kuin vaikka olisi tapahtunut silleen loppukädessä pitäisi olla paljon merkitystä niin pitkään kuin molemmat on muksuja. Ja molemmien mielestä se on ihan ok, että niin kuin missään nuorisopiireissä sille ei pitäisi olla merkitystä. Ja niin kuin joku pystyy kertomaan siitä, että miten on ottanut poskeen jo 3 vuotta ja on siinä superhyvä, mutta sitten kun joku tekee sen, niin sitten se on yhtäkkiä huora sen takia. Niinku kiusaaminen on niinku siis niin, kiusaaminen on, se on niinku hyvin en mä tiedä, niinku ongelma niinku nykypäivän kulttuurissa, kun puhutaan kiusaamisesta, että meiltä edelleen löytyy niin paljon löytyy ihmisiä, jotka ajattelee, että kiusaaminen ei ole mikään todellinen ongelma, että joko se lähtee suunnalta, että anna mennä toisesta korvasta sisään, toisesta ulos, tai että pistestä turpii, niin se hoituu sillä. Mutta siinä kohtaa, kun kiusaaminen on systemaattista, niin siinä ei oikein ole enää mitään tehtävissä. Mä itse en ole kiusattu, mä en ole itse joutunut niinku kiusaamisen kohteeksi. Mutta olen tuntenut paljon kiusattuja, mukaan lukien minun vaimoni. Vaimon kanssa puhuttiin viimeksi eilen vai toissapäivänä hänen kiusaamiskokemuksistaan. Ja ne on aina kun juttelee ihmisen kanssa, jota on kiusattu, niin ymmärtää, että miten hirveän erilainen kasvuympäristö on ollut. Mulla on tänä päivänä esimerkiksi, niinku, just kun Mintun kanssa puhuttiin, niin kuin mun suhtautuminen nuoriin on tänä päivänä edelleen semmoinen, että mä tykkään nuorista, ja jos nuori on kiusaaja, niin mä edelleen tykkään siitä nuoresta, koska mä tiedostan, että ne on nuoria, ne on epäkypsiä, epäpäteviä.
Ja niin kuin todennäköisesti se kiusaaminen jää jossain kohtaa pois, kun jossain kohtaa ehkä ymmärtää, että näin ei voi toimia. Siinä, missä mä ymmärrän, että ihminen, joka on ollut kiusattuna niin kuin koko lapsuutensa tai merkittävän osa nuoruudestaan, ei pysty ajattelemaan ei pysty ajattelemaan yhtä irrallisesti kiusaamista kuin mitä mä pystyn ajattelemaan. Mä itse ajattelen aina, että kiusaaminen on oire jostain. Jos sen oireen saisi hoidettua, niin silloin tuskin olisi enää kiusaamistakaan. Mä oon tyytyväinen siihen, että mä pystyn ajattelemaan tälleen. Se helpottaa mua suhtautumaan vastaavanlaisiin aiheisiin kiihkottomasti. Mutta niin samaan aikaan mä ymmärrän, että kiusatuksi tullut ihminen on kärsinyt ihan oikeasti. Ja että elämä on hirveän eri tavalla päässyt kehittymään ja aiheuttaa edelleen aikuisella iällä paljon ongelmia. Mä luulen, että ylipäätään kiusaaminen on vaan aihe, mistä pitäisi puhua paljon enemmän. Mä luulen, että se olisi varmaan niin kuin merkittävin väline siihen, että nuoretkin oppisivat, että kiusaaminen ei ole hyvä. Että jos kiusaamisesta vaan puhuttaisiin paljon enemmän. En mä tiedä. Se on niin kuin siinä menee sen parempaa ratkaisua mä en itse keksi. Katsotaan. Mitäs Antti täällä sanoo? Antin kommenteista ei ole tykätty. Mun mielestä koulukiusaaminen on itse asiassa kapitalismia parhaimmillaan survival of the fittest. Mitä vittua? Yleensä kiusaat on niitä menestyneitä, esim. Alex Stubb. En siis puolustele kiusaamista. Niin mä yritän miettiä, että onko sun kapitalismin vertauksessa mitään järkeä. Niin se, että monet kiusaajat on tulevaisuudessa kapitalisteja, mun mielestä ehkä ei riitä linkiksi. Kiusaajat lyöttäytyy yhteen. Harvoin on tilanne, että yksi ihminen vaan kiusaa muita. Kiusaajat tyypillisesti itse pelkää hirveän paljon ja sen takia ne kiusaa muita. Ne lyöttäytyy yhteen muiden suositumpien ja kovaäänisempien kanssa, ettei kukaan vitti lähteä niitä sorsimaan. Haetaan valta-asetelmaa sitten kiusaamalla jotain yhtä tai pari tyyppiä. Mä en ymmärrä, miten se liittyy itsessään miten se on kapitalismiin verrattavaa loppukädessä sitten kuitenkaan. Me voitaisiin ajatella, koska kapitalismissa puhutaan kilpailuasetelmasta, siinä missä kiusaajat toimii hyvinkin yhdessä. Kaikilla on kiusaamisessa vähän eri roolit, mutta kiusaaminen on semmoinen niin kuin massojen aiheuttama pahoinpitely sitä yhtä ihmistä tai muutama ihmistä kohtaan. Survival, eikö tämä survival of the fisted? Kuulu evoluutio. Eikö kukaan muka huomannut, että tuossa lukee survival of the fisted. Survival of the fisted. Miten mä oon ainoa, joka otti tuohon kantaa? Miten mä oon ainoa, joka huomasi sen? Mulle vaan huudeltiin käytävällä, koska olin out of the closet lesbo yläasteella. Sama se on erilaista eri luokilla, mutta mä muutin kans paljon, mutta joka koulussa kiusattiin ihan amikselle asti. Kiusattuja tulisi alkaa harrastaa itsepuolustusella ja vetää kiusaaja turpaan. Näin itse tein. Kiusaat uskovat vai voimaan. Niin, mutta se on mahdollista kaikille. Se ei ole kaikille mahdollista vaan vetää kiusattua turpaa. Ja niin kuin mitä jos sun kiusaajat päättää vetää sua turpaa siinä kohtaa? Niin kuin, tää on just mitä mä sanoin. Niin iso ongelma siinä, että me ajatellaan, että kiusattu voi päättää kiusaamisen. Se ei pidä paikkaansa. Jos kiusaajat on tarpeeksi hanakoita, niin se ei auta, että sä lähdet yhtä vetämään turpaa. Jos jotain niistä ne myllyttää sut oikein urakalla sitten porukassa. Niin kuin kiusattu ei voi vaikuttaa kiusatuksi tulemiseen. Joitain ihmisiä on helpompi kiusata riippuen meidän valmiuksista vastustaa niin kuin semmoista systemaattista syrjintää, mitä se on silloin kouluyhteisössä. Mutta niinku se, että me yksilöinä ollaan superjudoka, ei se poista kiusaamista. Ei sillä pääse kiusaamisesta eroon. Huomasin, en vaan viittin huomauttaa. Lol.
Miten tänne päätyy edes tollaiset vitun oudot, niin eikö nämä Ollen streamit ole tällaista salasta internetmateriaalia nimenomaan? Nykiikö pahastikin? Mä en ole ihan varma mikä, mutta todennäköisesti kyllä. Kun saa kunnolla turpaan, niin sellainen loppuu siihen. Ei kun Topi. Se, että se on toiminut sulla. Se, että se on toiminut sulla, ei tarkoita sitä, että se toimisi yleisesti. Ylipäätään niin me puhutaan väkivallan, syvenevästä jatkuvasti väkivallasta. Jos jotain ihmistä jatkuvasti kohdellaan väkivalloin, onko se realistista olettaa, että se pystyisi vastaamaan siihen todellisesti käyttämällä väkivaltaa itsekään? Kiusaaminen on paljon laajempaa kuin pelkästään se, että jos sä vedät kiusaajaa turpaan, niin kiusaaminen loppuu siihen. Niin kuin Topi, oliko sulla sen jälkeen paljon kavereita, kun sä olit vetänyt sun kiusaajaa turpaan? No Jeesus Kristus. Kun te sanoitte, että voi olla kotona esimerkiksi ongelmia, että se voi vaikka olla syy, miksi voi huonosti ja sitten voi olla sitä kiusaamista, niin kysytäänkö ihan teiltä kahdelta tai sitten yleisesti nuoret, kysytäänkö teiltä tarpeeksi, että hei, miten sä voit? Ei kaikki kiusaaminen on väkivaltaista, varmaan tarkoitat niin kuin fyysisesti väkivaltaista. Kaikki kiusaaminen on väkivaltaa. Kysytäänkö sulta usein sitä? No multa kysytään joka päivä totta kai koulun jälkeen, että miten sulla on mennyt koulussa ja onko kaikki hyvin ja näin. Ja mun mielestä kaikki nuoret ei saa tätä huomiota niiden vanhemmilta, joka ei saa. On varmasti yksi suurimmista syistä siihen, että kotona ei ole kaikki hyvin eikä pysty puhumaan vanhemmille. Mun mielestä olisi tärkeää, että myös vanhemmat aloittaisi keskustelua omien lapsiensa kanssa, eikä vaan odottaisi sitä, että nuori alkaa kertoa ongelmistaan. Että vanhemmankin pitäisi mun mielestä voittaa se nuoren luottamus itselle. Kyllä. Lapsella pitäisi olla turvallisia aikuisia ympärillä, ehdottomasti. Mieluusti vanhemmat tai muu huoltaja. Se on hirveän tärkeää, että lapsi luottaa omaa huoltajaan. Ihan superhyvin sanottu. Pitäisikö sun mielestä kysellä, vaikka olisi sellainen tunne, että nyt toi nuori ei kamalasti halua puhua? Pitäisikö silti tulla kysymään, että miten sä voit? No siis, joskus se auttaa myös siihen oloon, että ei haluaisi puhua, jos joku tulee ja kysyy. Mutta sitten jos on oikeasti sillään, että nuori ei vaan halua puhua, niin kannattaa antaa tilaa ja kysyä myöhemmin uudelleen, kun vaikuttaa siltä, että nuoren olo on vähän parempi. Tämä on aika Mä muistan, mä just luin tähän liittyen luin joku pari viikkoa sitten jonkun artikkeli, missä oli joku lasten psykologi tai mikäli olikaan, kasvatusalan psykologi tai joku muu vastaava, joka just sitä sanoo, että olisi hyvä sanoa lapselle, että jos joku painaa, niin mä haluaisin, että sä kertoisit mulle. Ja sitten jos lapsi ei halua kertoa, niin sitten vaan tekee selväksi, mutta et voi tulla kertomaan sitten, kun haluaa kertoa. Että tekee se vaan hyvin selväksi, että voi tulla kertomaan milloin vaan. Että ei ole semmoista hetkeä, milloin ei voisi kertoa, mitä itselleen kuuluu, mitä vaikka menee. Jos sä vaikka huomaat, että sun lapsi tai muu tuttu lapsi, että jos sä huomaat, että että joku painaa sitä, niin teet vaan selväksi, että sä kuuntelet kyllä. Ja niin kuin tietysti kanssa se, että sun pitäisi pystyä suhtautumaan kiihkottomasti siihen, mitä sun lapsi tai lapsi ylipäätään kertoo, että aikuisen pitäisi pystyä rauhallisena kanssa. Että jos sä alat yhtäkkiä flippaamaan sen takia, että lapsi kertoo jotain, mitä sä et olisi halunnut kuulla, niin sitten on todennäköisempää, että se lapsi ei halua enää uudestaan sit kertoa. Että hyvin asian ytimessä nuori ihminen. Herkillä. Sara, kysytäänkö sulta tarpeeksi, että miten sä voit? Kyllä. Mä oon niin kuin onnekas siinä, että mun vanhemmat kysyy multa todella usein nämä asiat. Kaikilla ei ole sitä ja se on huono asia, että vanhemmat ei kysy, kun ajatellaan, että koulu voisi, että nekin pitäisi kysyä, mutta eihän ne pysty kaikkeen koulussa. Sä olet että ole melkein koko päivää sisään, puolet päivästä kotona. Että ajatellaan, että koululla on paljon, että jos jotain kiusataan, pitää heti puuttua siihen, mutta sitä kiusaamista voi olla kotona, koulun ulkopuolella. Se ei ole aina koulu, jossa sitä tapahtuu. Niin. Sä sanoit meille etukäteen, kun juteltiin sun kanssa ennen tätä ohjelmaa, niin sä totesit, että teillä koulussa pääsee kuraattorille kyllä.
Mutta sitten puututaan vähän heikommin siihen, että jos joku voi huonosti tai jos vaikka joku on kiusattu, että aikuiset ei niinku oikein osaa puuttua siihen. Mistä sä luulet, että se johtuu? Sitä ei näe välttämättä kaikki opettajat. Se voi olla välkillä jossain alueessa, jos opettajia ei ole. Sitten sitä taataan tehdä, kun opettaja lähtee luokasta. Kun puhelimella voidaan tehdä sitä silleen ja selän takana kaikkea tämmöistä, ja vaikka itse henkilö tietää siitä, mutta ei uskalla vaan sanoa. Niin. Sehän on vaikeaa. Jos sua kiusataan, se on vaikeinta sanoa jollekin siitä. Huomaatko Helga sun mielestä koulussa aikuiset tarpeeksi, että jos kiusataan tai joku voi huonosti? Se riippuu ihan aikuisesta. Siis, meillä koulussa on aika just tämmöisiä opettajia, paljon opettajia, joille voi mennä puhumaan omista asioista ja he kyllä ottaa tosissaan, mutta kyllä voisi olla enemmän nuorten huomioon ottamista ja tällaista. Sä kerroit taas meille etukäteen semmoista, että sä oot huomannut itse, että kuka on semmoinen aikuinen, kenelle voi mennä puhumaan. Mistä sä huomaat sen, että kuka on, että tolle mä voin mennä juttelemaan? No mulle se on se ensivaikutelma esimerkiksi opettajan opetuksesta ja opettajan asenteesta muutenkin uusiin nuoriin. Ja sitä ei oikein osaa selittää, sen vaan huomaa, kun sen oppii tuntemaan opettajan, joka ottaa asiat tosissaan ja kuuntelee. Näkee sut niin. Sellaisena kuin sä oot. Tässä tullaan hyvin pitkälti siihen, että kun me puhutaan siitä, että millainen opettajan on hyvä olla. Meillä musta tuntuu, että paljon keskustelu tällä hetkellä aina kääntyy siihen, että ei edes tyköä kuria saa pitää. Tämä on jotain, mistä Ronikin oli sanomassa, että ei saa sanoa lapselle enää edes ei. Mä en tiedä, mistä vitusta tämäkin juttu oli keksitty. Mutta se, että jos me ajatellaan, että oppilailla pitäisi olla turvallinen ympäristö ja haluttaisiin, että kiusaamista esiintyisi vähemmän, niin oikeasti oppilaiden pitäisi pystyä luottaa opettajiin. Mä pystyisin edelleen tänä päivänäkin nimeämään mun yläasteajan opettajat, jolle mä olisin voinut kertoa, jos joku on vialla, ihan vaan sen takia, että millaisia ne oli. Ja sitten on niitä, jotka mä pystyisin nimeämään, joille mä todellakaan kertois, ja mä pystyisin myös nimeämään ne, joille mä voisin kertoa, mutta mä tiedän, että moni muu ei olisi voinut kertoa sen takia, koska ne opettajat on ollut vaikka tosi vähän pelottavia, semmoisia, että ne korotti ääntä paljon ja oli hyvin tosi suorasanaisia. Semmoisia opettajia ehdottomasti tarvitaan, että jotka on suoria ja on myös semmoisia, että ne pitää tehokkaasti kuria. Mutta täytyy myös olla niitä opettajia, joihin pystyy luottamaan. Niitä täytyy olla toki kovia myös siinä mielessä, että niiden yli ei pystytä kävelemään, mutta samaan aikaan niiden pitäisi pystyä olla helposti lähestyttäviä. Siinä missä nykyään me puhutaan aina siitä, että ihan sama, oppilas saa tehdä ihan mitä vaan. Oppilas saa tehdä ihan mitä vaan, ja nykyään siihen ei enää saa puuttua. Ja unohdetaan keskustelussa aina se, että kun me puhutaan näistä, me puhutaan silti muksuista. Nämä on niitä, jotka tarvii aktiivisesti aikuisia niiden elämään. Ei voida puhua siitä, että miten, ajatellaan vaikka tämä tyttö tässä on silleen, että minä vihaan kaikkea koulussa ja kaikkia oppilaita ja vihaan opettajia. Me ajatellaan, että se on isompi ongelma, että tämä tyttö voi käyttäytyä huonosti, että se on isompi ongelma kuin se, että tämä tyttö pääsisi kertomaan, jos sillä on paha olla. Olisiko oppilailla niin suurta tarvetta käyttäytyä hirveän huonosti, jos ne pystyisi luottamaan niiden opettajiin, että kun on paha olla, niin saisi semmoista validaatiota, että pystyisi kertomaan, minkä takia on paha olla. Että se on se, mikä vähentäisi myös kaikista eniten nuorten huonoa käytöstä. Ja tässä me päästään pitkälti ongelmaan, että koulussa on tänä päivänä liian vähän henkilökuntaa. Ei se henkilökuntamäärä, mitä koulussa on, sillä ei ole kykyä pitää huolta siitä, että kaikilla oppilailla on niin sanotusti kanava auki henkilökunnan suuntaan. Tai että pystytään pitämään tehokkaasti yhteyttä vähän vanhempiin. Meidän resurssit ollaan riistetty peruskoululta tähän mennessä. Ja myös ammatillisesta ja myös lukiolta ollaan viety resursseja hirveän paljon. Mutta yleisesti ottaen koulussa pitäisi vaan olla turvallisia aikuisia, joihin lapset pystyisivät luottamaan. Se on se, mikä saisi lapset myös käyttäytymään paremmin. Se on hyvä ymmärtää, että tämän kokoinen muksu on vielä semmoinen, että jos se alkaa käyttäytyä huonosti, se tuskin itsekään ymmärtää, missä se oikein kumpuaa, kun on asioita, mitkä on yleensä aikuisellekin vaikeita ymmärtää. Mitäs täällä tapahtuu? Olli, muuten kauan sulla menee sun pikkukovien tekoon, ne on aika high quality.
Väli menee puoli minuuttia, väli menee puoli tuntia. Riippuu aivan täysin, kuinka paljon mä panostan. Sitten Rami on sanonut, taitaa ollakin säse, joka on ennakkoluuloinen ja rasistinen, kuitenkin vaikka kuinka esität jotain hyvä signaloivaa suvakkia. En oikein tiedä, Rami, mihin tämä liittyy, mutta toki, miksei. Toi on 7-luokkalainen, vittu mä tiesin, että en mä vaan ollut noin fiksu 7. luokalla, aina saa hävetä itseäni. Se on hyvä ymmärtää, että jos nuorella on näin hyvä kyky itse reflektoida, niin se johtuu siitä, että se on todennäköisesti saanut aika tasapainosta kasvatusta. Jos ei, niin se on todennäköisesti saanut sen kasvatuksen sitten jostain muusta, kuten kulttuurin joltain toiselta haaralta. Monet nuoret on tämmöisiä, ja monet nuoret taas on semmoisia, että kun sä kysyt niiltä, mitä kiusaamiselle pitäisi tehdä, niin ne sanoo, että ampuu kaikki kiusaajat. Sitä variaatiota löytyy, ja niin kuin nuorissa korostuu hirveän vahvasti se, että millaista kasvatusta ne on saanut. Siinä on turha hävetä itseään, jos ei ollut yläasteella mikään edelläkävijä. Se on aika harvinaista kuitenkin. Jerryllä vissiin live. Joo, mä oikein kiinnostan Jerry livet. Ne on vähän kuivia. Opettajilla täytyisi olla auktoriteetti, mutta meillä täytyisi olla auktoriteetti opettajan auktoriteetti, että opettaja opeta väärin. Kyllä. Ihan nähdä tämä puoli nuorista versus se TikTok-live-nuoriso. Niin, mä oon samaa mieltä, hirveän mukava. Joku just kävi kommentoimassa mulle muutama päivä sitten, että ja tää on sitä meidän nykynuorisoa, tai jotain vastaavaa. Tässä on se meidän nykynuoriso. Mä sille vastasinkin, että niinku ei, tämä, mitä me katsotaan niinku TikTok-live-matskuun, niin me katsotaan varoittavaa esimerkkiä, jotain semmoista, mihin nuorison ei kannata tähdätä. Tämä nyt on nimenomaan taas sitä, kun puhutaan siitä, että nuoret on fiksuja. Nämä on fiksuja nuoria. Jerry kengän koko on 44, by the way. Kysyin sitä eilen. No okei, no hyvä tietää. Opettaja tuttavani sanoi, että maahanmuuttajan lapsia on hankala saada kuriin ja häiritsevät niitä, jotka haluaisivat opiskella. Okei. Jälleen kerran me ollaan ongelmassa, että opettajilla ei ole tarpeeksi resursseja. Moro Olli, käsitelläänkö nyt tätä Vantaan tapausta? Jonkin verran ainakin tässä käsitellään. Tämän jälkeen varmaan pikkusen enemmän. Olisi ollut hyvä, jos olisi ollut huonommassa kasvatuksessa oleva lapsi kanssa, että pääsisi keskustelemaan eri näkökulmista. Niin, mutta sitten se menisi sen huonommissa kasvolosuhteissa olleen lapsen kiusaamiseksi sit loppukädessä. Ei ole mitään järkeä ottaa paikalle lasta, joka näyttäisi kaikille keskisormea näyttäisi keskisormea ja pärisyttäisi kieltä. Ei sit olisi mitään hyötyä kenellekään, ei myöskään sille muksulle. Mä oon iloinen, että ne on ottanut tänne niinku ihan oikeasti niinku päätään käyttäviä nuoria. No kiusaaminen, siitä on puhuttu tosi paljon. Mitä te toivoisitte, että aikuiset on nyt sit koulussa tai kotona tai harrastuksessa? Mitä niiden pitäisi tehdä, että kiusaamista voitaisiin vähentää? Mitä sä ajattelet, Sara? No se on aika vaikea, että se on ehkä, ajatellaan, toi on aika vaikea kysymys. Niin, mutta Rami, voit sä nyt vielä kertoa mulle sen, että minkä takia mä oon rasisti? Mä nyt jäin vaille vastausta, voit sä kertoa? Ja mitä? Ennakkoluulonen. Voit sä kertoa vielä? Meni ohi. Mulle ainakin, että mun ehkä... Se on. Että sellainen mä mietin nyt tässä, että... No kotona esiin. Jero riitelee sen Kalbonkaan livessä. Riiteleekö? Pitääkö mun käydä vilkaseen? Tuossa sopivasti TikTok auki, niin ihan yksin. Mitä tää sitten on meneillään? Me ollaan pelleinä täällä. Mitä täällä tapahtuu? Vieläkö sä puhut Kalbosta?
Kalvo sanoi, siis haluaa vaan puhua eikä väitellä mistään, nyt tutustua Haluan paremmin puhua ehkäpä. eikä väitellä nyt. Tutustua paremmin ehkäpä. Kai mä sut voisit ottaa. Sun pitää Kalvo mennä omaan liveen ja käynnistää se ja sitten tulla mun kanssa. Se pitää tehdä niin. Pitääkö meidän nyt jäädä katsoa tätä sit kuitenkin? Mä haluaisin kyllä mieluummin katsoa nyt nuorisoa. Ei, me mennään katsoa nuorisoa. Jos joku kokee ton merkittäväksi, niin ottakaa screen record siitä. Mä en tiedä, onko toi semmonen, mitä Jerry kuitenkaan laittaa myöhemmin YouTubeen. Jos tuli jotain merkittävää, niin klipatkaa mulle pieniä pätkiä. Me pysytään nyt aiheessa kuitenkin. Meillä ikävä kyllä on merkittävä aihe. Niin en mä tiedä, että se voi mitenkään varautua, että se voi olla mitenkään se, hei mua ehkä jotain kiusaa, että se voi mitenkään varautua se, että niin. Sua kiusattaisi, paitsi ehkä silleen, että sä oot hiljaa. Mutta tavallaan kaikki voi löytää susta jotain, mistä ne voi kiusata sua. Se on mahdotonta melkein olla sellainen, että sua ei kiusattaisi. Niin kuin, että kukaan ei löytäisi susta mitään. Kenelle tahansa. Kyllä. Yleensähän jotkut yrittää löytää just susta semmoisen heikon epävarmuuden, josta ne tulee kiusaamaan sua. Kyllä. Mitä Helga ajattelet siitä, että mikä voisi olla semmoinen juttu, mitä voisi tehdä vielä enemmän, aikuiset nimenomaan, että kiusaamista olisi vähemmän? No jos puhutaan vanhemmista, niin just esimerkiksi nuorten elämässä läsnä oleminen voi estää sitä, ettei juuri niin kuin kyseinen nuori ala kiusaa muita, koska yleensähän kiusaaminen johtuu siitä, että kiusaajalla on omia ongelmia. Olli, älä Olli sano voice crack, se on lapsi. Olli, älä huomaata. Kaikella rakkaudella. Voice crackit on maailman hauskin juttu, ja tää tuskin on se, joka kärsii niistä kaikista eniten, joten mä voin vähän olla silleen. Itse muistan itse ajan hyvin voice crackien kulta-ajan, muistan se edelleen hyvin. Mulla se tuli tosi nuora, mulla se tuli jo ala-asteella. Tai äänenmurros tapahtui ala-asteella. Ja mä en edes muista, että se olisi ollut mulle mikään ongelma. Niin kuin voice crack toki tuli, mutta niin musta tuntuu, että mä en itse suhtautunut siihen, että olipa häpeällistä. Musta tuntuu, että enemmän tänä päivänä, kun mun tulee voice crack, niin mä saatan silloin olla enemmän järkyttynyt siitä. Kun se on niin harvinaista kuitenkin. Muistan, yläasteen aika oli parasta, kun poikien äänet alkoi madaltua ja tuli voice crack. Voice crackit on maailman parhaita. Mintul tulee voice crackkeen jatkuvasti. Mä yhdessä vaiheessa huomattelin siitä niin paljon, että Minttu jäi vaivaamaan aina, jos tuli. Mä joudun lopettamaan, mutta Minttu itse huomioi sen. Minttu alkaa aina kun se tulee voice crack, niin se alkaa aina imitoida sitä sen omaa voice crackiin sen jälkeen. Ei mitään, pelkkää rakkautta, voice crackit on hauskoja. Ongelmia ja haluaa purkaa omaa pahaa oloansa johonkin, ja sitten kun ei keksi muuta, niin sitten se on vaan toinen ihminen. Can't relate, mulla ei ole koskaan ollut voice cracks, koska on kuulostanut 12-vuotiaasta saakka aikuiselta mieheltä, vaikka on nainen. No mut hei, based. Uskotteko te, että olisi edes mahdollista, että kiusaaminen loppuisi kokonaan? Ei. Miksi? Koska se on aina semmoinen, mitä on aina ollut vähän. Ja sitten kun on yleensä myös kiusattu, niin häntä on, niin kuin hän ehkä haluaisi kostaa vähän niin kuin se ikinä. Okei, Rami vastasi, että kyllä ne ennakkoluulot rasistisuus toimii myös toiseen suuntaan kuin vähemmistöjen suuntaan. Niin, mut kun Rami, mä tarttin esimerkin. En vaan sen, että sä sanot, että ne toimii myös toiseen suuntaan. Totta kai ne toimii myös toiseen suuntaan. Mä nyt vaan pyydän sitä sun esimerkkiä siitä, että mä oon ennakkoluuloinen ja rasisti. Mä tarvin vaan sun esimerkkiä siitä. Niin kuin, voitko sä tarjota sen mulle? Totta kai mä tiedän, että rasismi toimii molempiin suuntiin. Niin mä oon typerä. Ja se paha olo, mitä jotkut tuntee, että niillä on silleen, ne kiusaa jotakin, niin semmoista ei voi poistaa. Et sä voi vain. Se on mahdotonta. Uskotko samoin? Kyllä. Munkaan mielestä kiusaamista ei koskaan pysty poistamaan kokonaan, koska aina ihmiset löytää toisista jonkun asian, mikä sitten jostain syystä on semmoinen, että haluaa alkaa kiusaa siitä ja nimittelee toista jonkun asian takia.
Te olette maininnut tässä jo, että vanhempien pitäisi olla enemmän läsnä ja puhua teille ja kysyä. Ja varmasti siellä koulussakin olisi hyvä, että yritettäisiin mahdollisimman paljon olla läsnä ne aikuiset. Mitä muuta, jos vielä saisi nyt niinku toivoa aikuisilta jotain, että nuorilla olisi yleensä parempi olla kaiken kaikkiaan. Mitä se vielä voisi olla? Se joku Pinjalla suklaamuroja. Chatti. Toivottakaa onnea tai jotain. juttu. Jerro on itkukurkus, saatana. Okei, mä käyn vilkaseen taas nopeasti. Anteeksi nuoriso, mä käyn nopea vilkaseen. Täytyy tietää, mitä täällä on meneillään. Voi ei. Että me ollaan osa luontoa. Joo. Siinä oli sanaero, ja ehkä me ymmärretään sitten niiden jälkeen se eri tavalla. Mutta siinä on silti se sanaero. Tämä on ensimmäinen. Toinen on se, että sanoit, että me otetaan valoa itseemme, sä rupesit tämmöistä puhumaan, ja D-vitamiinista aloit puhumaan. Joo. Mä en kummastakaan maininnut siinä. Joo, no siis on yksi tärkeä syy ottaa aurinkoon. Meidän on todella vaikea tätä, koska mulla on 20 minuuttia. Siinä on täydellinen, siinä on sun video kokonaisuudessaan. Joo. Ja siinä on mun reaktiot siihen, että jos haluaa sen... Onko Jerry tehnyt tohon liittyen, jonkun vastauksen, jotka me voidaan käydä katsoa? Voidaan katsoa toi, mikä kalbo vai mikä oli. Voidaan käydä katsoa se sen video, ja sitten jos Jerry on tehnyt vastauksen, sen voidaan katsoa sekin. Mutta niin eka käydään nämä jutut. No mun mielestä kaikista tärkein olisi kuuntelu ja niin kuin se, että sä oikeasti otat sen nuoren vakavissas, etkä vaan niin kuin ole silleen, että sä voit tuntea tolleen, sä oot vasta 13, tai että sä voit tuntea tolleen, sä oot vasta 15. Niin. Niistä on silleen, niin kuin, että sä et oo sä et tiedä, mitä mä voin tuntea. Anteeksi, mistä tässä puhuttiin? Tolleen, sä oot vasta kuuntelu ja niin kuin se, että sä oikeasti otat sen nuoren vakavissas, etkä vaan niin kuin ole silleen, että sä voit tuntea tolleen, sä oot vasta 13, tai että sä voit tuntea tolleen, sä oot vasta 15. Niin. Tämä on nyt yksi, mitä kanssa nuorille sanotaan paljon, on, että no, mutta se johtuu siitä, että sä oot teini-ikäinen, sulla on murrosikä, sä oot murrosiässä. Jotain, mitä nuorille sanotaan tosi paljon kanssa. Mikä jos me puhutaan nuoren tunnekasvatuksesta. Meidän täytyisi pystyä tukemaan nuorta kasvamaan tunteiden käsittelijänä. Jos sä minimoit nuoren kokemat tunteet sanomalla, että no, se johtuu murrosiästä, niin nuori oppii hyvin nopeasti, että sen tunnetyöskentelyllä ei ole merkitystä. Ja nämä tunteet, mitä sillä on, ei ole valideja, vaan ne johtuu vain jostain ulkopuolisesta. Se on totta, että nuoret on suhteessa emotionaalisia, kun verrataan aikuisiin. Nuorilla on kova myllerrys murrosiässä ja murrosiän lähivuosina. Se ei poista sitä, että ne tunteet, mitä nuoret kokee, on aitoja, ja niitä täytyisi kyetä validoimaan. Ihan sama, vaikka sinusta tuntuu kuin kummalliselta se, että nuori pelaa peliä ja saa raivarin sen takia, kun se ei pärjää siinä pelissä, tai joku on sanonut nuoren kissaa rumaksi ja saa raivarin siitä, tai nuori alkaa itkeä sen takia, kun iltapuurossa oli liian vähän kanelia. Se ei ole mitään väliä, että kuin vähämerkityksellisestä asiasta tämä nuoren paha mieli johtuu. Täytyisi pystyä ymmärtämään, että joku nuoren raivari on jotain semmoista, mikä silti täytyy ymmärtää, että se on validi. Se, että on syitä sille, minkä takia nuoret vaikka suuttuu niin paljon niin helposti, ei poista sitä, että se tunnetyöskentely, mitä se nuori tekee, on tärkeää. Ikinä nuorten tunteilu ei pitäisi minimoida ikinä. Me voidaan keskustella siitä, että minkä takia tuli tämmöinen olo. Se on tärkeää, mutta se on aivan täysin hedelmätöntä todeta, että nuoren tunteilla ei ole merkitystä. Että tämä menee murrosien piikkiin, tai just mitä tämä tässä sanoo, että sanoo vaan, että sä oot niin nuori, että et sä voi noin tuntea. Jotain semmoista, mitä masentuneille nuorille paljon sanotaan, että no mut sä oot vielä nuori, että miten sä tommosia puhut syömässä. Että joo. Kannattaisi sellaista, että koulussa tehtäisiin älykkyysosamäärätestit ja jaettaisi vaikka 4 eri osaamistoon lapset. PISA-tulokset nousisivat näin. Jo PISA-tulokset ehkä nousisi silleen, mutta niin kuin se lietsoisi segregaatiota koulun sisällä, mikä tarkoittaa sitä, että fiksuista tulisi fiksumpia ja tyhmistä tulisi tyhmempiä.
Niin kuin, ei me PISA-tuloksilla kuitenkaan eletä. Ei me niin kuin, saada mitään suurta kiitosta siitä, että PISA-tulokset nousee. Niin kuin kehitystason mukaan jo on toki hyvä opettaa asioita, mutta niin kuin jakamalla nuoret eri luokkiin niin kuin muutenkin kuin iän puolesta, tarkoittaa vaan sitä, että ne, joilla on oppimisvaikeuksia, ei tule ikinä oppimaan silloin. Mun on tosi vaikea ymmärtää, että mitä hyvää tuosta seuraisi. Niin kuin oppitason mukaan opetellaan toki, mutta niin kuin, tämä tarkoittaa sit sitä, että niin kuin, okei, Topi, selitä mulle niin kuin logiikka tässä sun tämän jutun taustalla. Selitä se mulle ennen kuin mä totean aivan täysin, että aivan täysin hedelmätön ratkaisu. Niistä on silleen, niin kuin, että sä et oo mä, sä et tiedä mitä mä voin tuntea. Että kuuntele nämä mun ongelmat, auta mua niissä, niin ehkä se voi mennä paremmaksi. Mitä Sara ajattelee? Mulla on aika sama ja vielä se, että jos sä oot semmosessa, kaverit voi todella paljon auttaa, jos on hyviä kavereita. Itselläni mulla on todella hyvät kaverit, jotka kuuntelee minua ja antaa mulle semmoisen hyvän olon ja hyvän syyn tulla kouluun. Ja semmoinen muutenkin kotona, kun on hyvä olla oikeasti, ne vanhemmat ja semmoinen turvallinen koti, jonne sä haluat mennä, on todella tärkeä. Että se ollaan, kun sä pääset kotiin, sä oot siellä yes, etkä sille, että sua alkaa ahdistamaan. Että se on niin tärkeää. Kiitos teille molemmille aivan mielettömän paljon tästä, ootte upeita. Kiitos. Kiitos. Ja viereisessä pöydässä tätä keskustelua on kuunnellut Kirkkonummelta Veikkola-koulusta kuraattori Hannele Molberg. Tervetuloa. Let's go. Mä en tajunnut, että tässä nyt on vielä tämmöinenkin osio, että tulee kuraattori puhumaan, mutta niinku, tää itse asiassa, tää on nyt just se, mitä mä olisin ehkä kaivannutkin, että me saadaan nimenomaan ammattilainen tähän keskusteluun. Tätä mä oon kaivannut. Mä en tiennyt kaipaavani tätä, ja silti nyt mä tiedän, että mä kaipasin. Okei, mutta ei ole järkeä laittaa jotain lasta, joka ei osaa lukea tai kirjoittaa toisia, jotka osaavat jo tyyliin kolmosluokkalaisia, koska se hidastaa muita ja kuluttaa opettajan resursseja. Olli venaas vastaan kohtaan. No mä venaan, että sä vastaat. Kyllä. Aivan upeita nuoria tuossa, jos vähän tiivistäisi heidän sanomaansa, niin se, minkä ainakin itse kuulin, oli se, että vanhempien pitää kantaa myös siellä kotona vastuuta. Se ei ole vaan koulu ja nuoria pitää kuunnella ja juuri sitä, mitä he sanovat. Kyllä. Miltä tämä kuulosti? No se kuulosti just siltä, mitä itsekin ajattelin, että se vanhempien vastuu on myös siellä, että ei pelkästään koulun. Onko niin kuin sieltä kotoa jo sysätty liikaa vastuuta koululle kaikessa nuorten hyvinvoinnissa, pahoinvoinnissa, kiusaamisessa ja niin poispäin? No joo, on välillä. Tuntuu, että ajatellaan, että hoitakaa te siellä koulussa nämä asiat. Mutta mun mielestä ihan jo siitä, että lähdetään siitä päivärytmistä liikenteeseen ja saadaan lapset, niillä on nukkumaanmenoajat ja ruoka-ajat ja kotiintuloajat, niin ne on jo paljon, millä vanhemmat saa niin kuin sitä lasten pahoinvointia. No, kuinka paljon näet sitä, että se päivärytmi on ihan hukassa? Paljon. Ja varsinkin nykyään on paljon ahdistuneita nuoria, niin niillä on todella usein se päivärytmi hukassa. Ja me lähdetään siitä sitten ekaksi liikenteeseen, että katsotaan, että menisikö nukkumaan. Moi. Moi. Mitäs hän tietää? Pitäisi mennä suihkuun. Niin. Okei. Sitten täytyy ne mennä. No, sitä sattuu välillä. Okei, me jatketaan. Joissa ja syisit jotain. Mutta meillä ei ole resursseja eikä rahaa se, että annettaisiin erityisopetusta. Ketään ei halua maksaa veroa lisää. Mä oon aika varma siitä, että ketään ei haittaisi maksaa pikkusen korkeampaa veroprosenttia, jos se takaisi, että nuorten opiskelu tapahtuisi turvatusti ja taatusti. Niin kuin mun on tosi vaikea ymmärtää. Niin kukaan ei tykkää maksaa veroja, mutta veroja on pakko maksaa siitä huolimatta. Eikö se olisi parempi, että meidän verot menisivät johonkin semmoiseen, mikä oikeasti palvelisi meidän nuorisoa ja niin kuin, pitäisi huolemme, että meidän nuoret oppis ja pääsis kehittymään turvassa. Eikö se olisi parempi laittaa verovaroja semmoiseen nimenomaan?
Meillä on resursseja, nämä on kaikki poliittisia päätöksiä. Niin on. Resursseja löytyy kyllä. Mutta Suomi velkaantuu. Suomi on velkaantunut vuodesta 08 lähtien, vaikka ollaan jatkuvasti leikattu. Me ollaan leikattu koulutuksesta miljardi kuluneen 10 vuoden aikana ja velkaannut tuolla siitä huolimatta. Suomi velkaantuu kyllä. Viittavalle joka ainoa maa Suomessa maailmassa velkaantuu. Velka ei ole sama kuin asuntolaina. Se olla puhelimellakin vähän vähemmän aikaa. Ne on aika vaikeita. Jerry on heikolla. Okei, käydään vilkaiset taas. Tehdään taas pieni vilkaisu. Miten se menee? Oho. Pieni vilkaisu. Et sä yhtäkkiä... Niin on ollut riippumatta siitä, mitä kontenttia mä teen muuten. Joo, en mä tiedä. Sen takia mä arvelin vaan, että se on... Mitä mä oon Sieltä viimeksi... tuli siis, jos sä ihmettelet. Mikä? No sieltä se himo tehdä se mun vastausvideo, sun video tuli siitä, että mä oon tämmönen. Mulla oli voimakas mielipide, mitä mä halusin ulos. So I do it. Kyllä, siis saa olla. Mä oon myös voimakas mielipiteinen, mutta mä oon myös tarkka, että kun mä teen toisesta sisällöntuottajasta joku video, että mä pysyn siinä, mitä hän sanoo. Joo. Ja tosiaan kaikille yleisölle se on 2 pätkää. Tää ei pidä paikkaansa, Jerry. Mä en jaksanut 3, mun pointti tuli aika selväksi. Mä voin tehdä vielä 3, koska sä teit 10 minuutin räntin lähes. Niin siellä on 2 Joo, se oli vahinko, se meni nopeasti se aika kyllä. 2 videota purettuna. Ja siellä on molempien puolet, siellä on kokonaisuudessaan myös Kalpon video, koska se on reilua, niin se kuuluu tehdä. Ja sit siellä on myös mun mitä mä oon sanonut siihen loppujen lopuksi. Se on totta, niin se kuuluu tehdä, se on reilu. Se on tapa, millä mä oon tehnyt, ja silti Jerry syytti mua klippailusta. Muistetaan kanssa, että Jerry aivan täysin on valehdellut siitä, mitä mä oon sanonut. Aivan täysin valehdellut. Jerry my guy. Valehtelu se vaan jatkuu. Valehtelun kierre. Tuo live olisi kiva nähdä kokonaan. Mä en tiedä, saadaanko me se nähtäville. Minkä kertoo Kalbolle, onko se nimi Kalbo, että mä haluan live-tallenteen. Käykää pyytää sitä, lähettää se mulle. Mäkin voin käydä striimin jälkeen pyytää. Mutta se olisi hauska käydä läpi striimissä. Kelatkaa, kun vaikka saataisiin se, saatais se perjantaille, voitaisiin pitää silloin viikon väittelypäivä. Voitaisiin saada Jerryn ja Kalbon keskustelu. Minkä ilmoittaa silleen, että mä haluan live-tallenteen. Jerrystä kun ei ikinä tiedä, että mitä se laittaa. Yleensä kun se ei pärjää, niin se ei laita niitä sivulle. Mut you never know. On. Reivata. Olet toiminut 12 vuotta tosiaan kuraattorina siellä Veikkolan koulussa ja siinä on siis luokat 1–9. Ja tuossa tosiaan... Kukas tuo Kalbo on? Mulla ei ole mitään hajua. Siis mä sain tietää siitä vasta nyt, kun mä näin sen vastauksen siihen Jerryn videoon. Sekä Sara että Helga selkeästi sanoitti sitä, että vähän tuntuu siltä, että aikuiset ei kuule. Ei niin kuin kuule sitä, mitä he sanoo tai ota sitä tosissaan. Mistä se johtuu? Onko se, joka pitää niitä TikTok-livejä siellä baarissa? Onko se? Koska sitten tiedän, kuka se on. Tai sitten mä oon nähnyt sen ennenkin. Se, joka seisoo siellä baarissa aina ja pitää liveä. Onko se tyyppi? No mä en ehkä ajattele niin, ettei ne kuule. Mutta se, että viestittää kun ei välttämättä asiat ei tule aikuisille, että joskus oppilaat ehkä olettaa, että aikuiset kyllä ne nyt näkee ja tietää, mutta se ei välttämättä tule meille asti. Ja siellä on kumminkin aikuisia, ketkä on niinku... Se tuntuu siltä, kun siinä olisi vähän semmoinen niinku näkymätön seinä jotenkin. On nuoria, jotka haluaa selkeästi varmasti puhua ja sanoa. He ei välttämättä uskalla. Ja sitten taas toisaalta he ehkä ajattelee jo ennakkoon, että mua ei kuunnella, mua ei ymmärretä. Ja sitten on ne aikuiset, jotka on sitä mieltä, että mutta tässähän mä olen. Miten se seinä poistetaan siitä? No en tiedä, se on hyvä kysymys, miten se poistaa. Mutta se, mitä oppilaiden kanssa on jutellut, että miksi kun me ollaan käyty vaikka... Niin joo, mielestäni siis ennen se toimi, kun oli erikseen tarkkailuluokat, meidänkin luokat pistettiin aina lukuaineessa joitakin oppilaita pienryhmiin, kun ne eivät pystynyt keskittymään. Joo, mutta tämä ei kerro mulle yhtään nyt sitä, että minkä takia meidän pitäisi tehdä älykkyysosamäärätesti muksuille. Niin kuin pienryhmät on tärkeitä. Ne, niin kuin, niistä kun ollaan hankkiuduttu eroon, niin me ollaan törmätty paljon ongelmia. Mutta niin tässä kohtaa me puhutaan myös pitkälti resurssien puutteesta, kun koulutuksesta ollaan leikattu hirveän paljon. Että
milläs kyvyllä sä lähdet pyörittämään pienryhmiä. Mutta joo, toki pienryhmät olisi tärkeitä. Se olisi hyvä, että niitä olisi tänä päivänä yhtä lailla kuin mitä niitä on ennenkin ollut, vaikka vielä enemmän. Ja niin kuin personoitu opettaminen on jotain, mikä toimii meillä tänä päivänä toisen asteen opinnoissakin. Että niin kuin ehdottomasti kyllä, mutta mä en tiedä, miten se älykkyysosamäärätesti liittyy tähän millään tapaa. Älykkyysosamäärätesti ei kerro mitään muuta kuin sun älykkyysosamäärän. Ei niin kuin jota mitataan monella niin kuin monella eri asialla, monella eri tekniikalla mitataan älykkyysosamäärää. Eihän me silloin tiedetä, että mikä on sen nuoren ongelma, jos sillä tulee pudotuspisteisiin. Ei me tiedetä, että onko se matemaattinen ongelma, onko se hahmotuksellinen ongelma, tai jos se liittyy lukuaineisiin, mistä me tiedetään, mikä aiheuttaa sen dipin. Minkä lisäksi älykkyysosamäärätesti ei mittaa kaikkea osaamista. Se ei mittaa kaikkea sitäkään osaamista, mitä meillä on peruskoulussa. Hyvinvointikysely. Niin se älykkyysosamäärätesti on mun suurin kysymys, että minkä takia? minkä takia se olisi merkittävä? Mitä ajetaan läpi, että miksi te ette, niin kun suurin osa ilmoittaa, tai siis sanotaan, että no ei suurin osa, mutta puolet voi joskuskin olla luokasta niin, että ei he tiedä, kenelle he voi mennä juttelemaan. Niin sitten he sanoo, että no he pelkää sitä, että joku, tai niin kuin heidät tuomitaan, tai sitten tästä tulee isompi keissi, tai en mä nyt halua sanoa, kun sitten tämä vaan vaikeutuu tämä asia, ja sitten mun pitää olla selvittelemässä sitä ja tätä ja tota. Mitä kuraattori, mitä sinä teet ihan niin kuin arjessa? Että... Se on totta, mutta ehkä voisi kehittää jonkun muun testin kuin ÄÖ. Ensinnäkin se on ÄO, älykkyysosamäärä, ei älykkyysosamäärä. Ja meillä on paljon meillä on testejä, millä mitataan opiskelijoiden soveltuvuutta. Niitä on peruskoulussa myös, ja niitä on myös toisella asteella kanssa. Niin kuin semmoisia, millä mitataan nimenomaan sitä sun perusosaamista. Ei siihen tarvitse millään tapaa älykkyysosamäärätestiä. Sellaisia vastaavanlaisia testejä on. Ja Iidakissahan on lukitestejä tehdään. Ja niin kuin meillä myös on erityisopetuksessa tehdään myös erilaisia testejä, millä mitataan muun muassa vaikka nimenomaan sitä hahmotuskykyä. Jotain semmoista, mihin sä voit erityisen tarpeen tuetta, kun selvitetään, niin tehdään vastaavanlaisia testejä. Meillä on jo lapsille oppimistestejä. Joo, lukiossa haravoitiin lukuvaikeuksia. Joo, nimenomaan. Joo, sori, kirjoitusvirhe. Meidät olisi selvästi pitänyt sijoittaa älykkyyslokkiin. Kyllä. Nyt Topi kukaan voi enää ottaa, se on millään tapaa tosissaan. Se on se yksi typo väärässä paikassa, ja se on siinä. Helpotat nuorten elämää ja olemista joka päivä. No, tärkein asia on tietysti, että mä näyn siellä, että kaikki oppilaat tietää, kuka mä oon, missä on mun huone ja milloin sinne voi tulla. Ja suurin osa päivästä menee yksilöasiakkaissa. Ja yksilöasiakas on siis oppilas. Yksilöasiakas on oppilas. Meidän pitäisi tietysti tehdä myös yhteisöllistä työtä, mutta se jää vähän vähemmälle tällä hetkellä. Mutta onneksi meillä on kouluvalmentajia ja nuorisotyöntekijä, ketkä tekevät sitä yhteisöllistä työtä. Eli he kiertää siellä nuorten keskuudellessa vieläkin enemmän. Kyllä, keskuudellessa, he on enemmän siellä ja sitten heidän kautta myös ohjautuu ehkä meille. Mutta meidän tärkeä tehtävä on myös ehkä perheiden tukeminen. Et kun perheet tietää, että jos on huolia, niin ne voi myös kääntyä. Ja sitten me ohjataan heitä oikeiden palveluiden piiriin. Opetusministeri Anna-Maja Henriksson on todennut, että kouluihin tarvittaisiin enemmän aikuisia. Hän on siis puhunut opettajista, avustajista, erityisopettajista. Kaikki poliitikot on samaa mieltä. Mä en tiedä, löytyykö yhtäkään poliitikkoa, joka sanoisi, että ei tarvita lisää aikuisia. Mä väitän, että pitkin poliittista kenttää ollaan samaa mieltä. Että sitten on ainoastaan kysymys, että mitkä puolueet kannattaa tosissaan resurssien lisäämistä koulutukseen tosissaan. Että mitkä tekisi siitä mahdollista, mutta väitän, että kun sä poimit missä tahansa puolueesta yksittäisen poliitikon ja kysyt, että tarvitaanko kouluun lisää henkilökuntaa, niin vastaus on aina kyllä. Onko se niin, että tarvitaan enemmän henkilöitä vai se, että olisi aikaa pysähtyä vähän enemmän vielä niiden nuorten kanssa? No erityisopettajia jo tarvitaan, niistä on pula. Ja opettajiakin varmasti luokat on aika isoja.
en nyt tarkoita sitä, että sen tarvitaan hirveästi aikuisia pyörimään, mutta se, että luokat olisi pienempiä. Missä Mä sanon, että pelkästään se, että olisi vaan aikuisia pyörimässä, tekisi myös paljon. Ihan oikeasti se ajatus siitä, että me tarvitaan paljon henkilökuntaa, ihan vaan, että jos mä ajatellaan, että pitäisi pystyä puuttumaan vaikka kiusaamiseen tai siihen, että joku muksu on aina yksin tai muksut ei voi hyvin, eihän se pahaa tekisi, että meillä olisi siellä vaan aikuisia, jotka ei osallistu opetukseen, vaan että ne olisi nimenomaan niitä, jotka vaan liikkuu koulussa ja pitää koulua silmällä. Tuskin siitäkään olisi mitään haittaa. Ne olisi todennäköisesti niitä, joilla olisi parhaat valmiudet huomata, jos jotain tapahtuu, koska niiden ei tarvitsisi keskittyä mihinkään muuhun kuin niiden nuorten tarkkailemiseen. Ei silleen, että ne on joku FBI-puku päällä, aurinkolasit naamalla pyörii sen pelottavina, vaan silleen, että ne vaan liikkuisi siellä, aina välillä kävisi pyörähtää jossain, ja sitten ne vois vaan jättää jonkun raportin siitä, että mitä ne on nähnyt. Toki me varmasti tarvitaan enemmän erityisopettajia ja koulunkäyntiavustajia ja opettajia, varmasti tarvitaan paljon enemmän, mutta ajatellaan, että ihanteellisessa peruskoulussa varmaan olisi myös vaan niitä aikuisia, joiden tarkoitus on olla siellä vaan helposti saatavilla, jotka pystyisi neuvoa tarpeen vaatiessa, ohjaamaan nuoren oikeaan suuntaan ja aina puuttumaan, jos ne näkee jotain, merkittävämmin puuttuu, ja ylipäätään pitää silmällä sitä, että mitä on meneillään. Ihannetapauksessa varmasti tämmöisiä aikuisia. Olisi oppilailla hyvä olla. Sain ton yhteisliven melkein täysin talteen, mitä kautta lähetän se sulle, Olli? Älä lähetä sitä mulle vielä mitään kautta. Mä ehkä mieluummin mä yritän saada sen nähtäväksi. En mä tiedä ylipäätään, että oliko siinä mitään merkittävää nähtävää, oliko se turhanpäiväistä lätinää. Koska jos se oli noin lyhyt, niin en mä tiedä, että oliko se merkittävä sitten myöskään. Opettajalla Jerryllä on paha mieli, koska hänen maine on tahrattu. Okei. That's kind of fun. Ja mä sanoo tyhmää ja sen jälkeen se maine on tahrattu. Niin no. Miksi sä sanot tyhmiä asioita? Kuunnella. No, sote-uudistus, sana hirviö, mutta pakko se on nostaa tässäkin esille, nimittäin tänäänkin on mediassa. No siis Jerry uhriutui ja kalvo, kun sanoi, että ei olla perääntyi sanosta, niin Jerryä vituttaa. Okei, sit mä käykää, jos Kalbolla on live tai jotain meneillään, niin käykää nyt sanomassa sille, että hei, minä haluan, onko sillä Kalbolla live nyt meneillään, voin mä käydä tässä sitäkin sille sanoa. Että minä haluaisin sen live tallentaa, ja mä mieluummin kuitenkin kohteliaasti saan sen jommalta kummalta osapuolelta reagoitavaksi, koska se minkä takia me käydään Snappiorrossa, me käydään tavaraa läpi, mitä siellä on, koska ne on jo julkista materiaalia. Mä mieluummin saan sisällön tuottajalta, tai sitten silleen, että se on valmiiksi jo julkista. Niin kuin mä ajattelin lähinnä vanhemmat, että jos siellä oli mielenkiintoisia klippejä, niin mä olisin niistä voinut hyötyä enemmän. Että jos olisi tullut tarve pelkille klipeille. Mut joo. Puhuttu siitä, että kun koulupsykologit ja kuraattorit tämän sote-uudistuksen myötä siirrettiin kunnalta hyvinvointialueille, niin joidenkin mielestä se on nyt ollut virhe, että se on estänyt esimerkiksi hyvää ja jouhevaa kommunikointia. Nyt pohditaan, että pitäisikö siirtää takaisin kunnille. Kyllä nyt ollaan siirtämässä takaisin kunnille ja jokainen asiaan liittyvä merkittävä osapuoli on sitä mieltä, että ei pitäisi, koska se aiheuttaisi vain ylimääräistä sotkua. Sitä alun perin pois kunnilta siirtämistä kritisoitiin siitä, että se aiheuttaa sotkua ja yhteydenpito koulujen ja kodin välillä vaikeutuu, mutta niin oli myös perusteita, kuten että me saadaan laaja-alaisemmin nuorten hyvinvointia käsiteltyä. Mutta niin nyt me ollaan tilanteessa 1,5 vuotta myöhemmin, missä jos lähdetään tunkenit takaisin kunnille, niin tämä kuluneen 1,5 vuoden panostus, mikä on ollut merkittävä, niin se nollataan totaalisesti ja järjestelmät sotketaan uudestaan.
mä en ole törmännyt vielä yhteenkään asiantuntijatahoon, jotka olisi ollut sitä mieltä, että tämä on hyvä idea. Näin ollen mäkään en ole sitä mieltä, että se on hyvä idea. Mitä mieltä itse olet? Onko siellä nyt ongelmia, kun ollaan hyvinvointialueella? No olihan se haastavaa, tai on se ehkä vieläkin haastavaa, että meiltähän lähti kuraattorit, psykologit ja terveydenhoitajat, että me ollaan kaikki oppilashuoltoa. No en tiedä. Onko systeemi liian monimutkainen nyt? On. Ja se, että me ollaan niinku tällä hetkellä eri organisaatiossa tekemässä niinku sitten taas oman organisaation töitä, missä meitä ei ole kuin 3. No tällä hetkellä meidän koulussa joko 2 on terveydenhoitaja ja kuraattori. Toivoisitko, että mennään takaisin siihen kuntamalliin? No en mä tiedä. En ehkä osaa sanoa, että toivoisinko sitä, mutta olisi se tietysti, jos se olisi helpompaa. En mä sano, että meidän perustyö ei ole muuttunut miksikään, se on ihan samana pysynyt, mutta kaikki niinku semmoiset niinku esimiehet ja kaikki asiat, mitä muuta pitää hoitaa, niin nehän on sitten siellä niinku hyvinvointikeskuksissa ja muualla. Muuttunut monimutkaisemmaksi systeemi. On se monimutkaisempi. Joo. Oikein paljon kiitoksia Hannele Molberg tästä keskustelusta. Kiitos. Kiitos. Bängeri nuori ja bängeri kuraattori. Hyvää työtä kaikki. Hyvää työtä kaikki. Kaikki teki hyvää työtä. Onko Serryllä vielä live päällä? Aika Kalpolla on siellä vähän tiukat modet vai? Mutta hänellä tuli muutenkin sieltä semmoisia pointteja, että meillä on niinku fundamentaalinen ajatuskuilu. Kalbo. Kalbonaattori. Kalbonaattori. Tampereen alkuun katsoa, miten show valuu ja miten se sujuu ja miten se menee. Ja saada sitten semmoinen, koska mä haluan vähän mainostaa enemmän sitä somessa sillä ja muodostaa itselleni vähän niin kuin oma yleisö. Semmoinen, niin kuin, että ihmiset voi tulla säännöllisesti katsomaan ja vaikka ne näin mut edellisellä illalla, ne voi sitten voinko saada se olisi vähän niin kuin mun yhteislive missä mä pääsisin tallenteen harjoittelemaan uusia reagoinnista varten. Teille kaikille. Niin mä oon tosi innoissaan siitä. Kalbo, please, kato sun chattiin. Ja striimit siis tosiaan takas kesällä, kesäkuun alusta. Meillä on tässä muuttoa tulos Oonankaan. Sitten, mä en unohda mitään. Kiinnittäkää Ollin kommentti nimenomaan. Enpä tiedä, siis eipä tässä sen kummempi. Mä voin olla live tässä vielä joku 3% akku, eli se it's you and me. It's you and me. We walk into the gates of hell. Ehkä mä voin törmätä johonkin kahvilaan, jossa on Kalbo, please, kato sun Mä oon just chattiin. kävelemässä pois puistosta tässä, niin ehkä, mutta se ei valitettavasti nyt onnistu. Kalbo, kato sun Näin. chattiin. My God. Joo. Mitäs muuten? Medjer. Nyt jäbä vaan katos hetkeksi. Ai. Ootko järjestyksen valvoja tai vartija? En enää nykyään. Joskus olin. Onko Kalbo se ranskalainen baarimikko? No enpä tiedä suomalaiselta, se mun silmään kuulostaa. Mun silmään kuulostaa. Ehkä mulla ei ole mitään varaa sanoa sit, miltä joku kuulostaa. Sulla oli akku vaan 6%. Niin kuin loppuuko se takku nyt? Niin se loppu nyt sitten tietty just takku. Jerry pistää sen tubeen, sanoo Kolossus 607. Toivottavasti pian. Sit. Kans. Okei, mutta me pysytään aiheessa vielä. Vantaan kouluammunta. Katsotaan, mitä me täältä löydetään. Top
Ei kato, me katsotaan videot täältä, katsotaan mitäs materiaalia täällä on. Lähdetään ihan vaan tästä liikkeelle. Jeesus Kristus, mikä meteli. En vaan ymmärrä, miten tämä meni tähän. Otan osaa suureen suruun. Tämä on jo semmoinen juttu, niin tämä menee mun mielestä jo... Niin tämän mä voin vielä hyväksyä silleen, että okei, tämä on vaan osanotto, mutta mä en arvosta tätä tämä tausta, mitä täällä on käytetty, sitä ollaan käytetty luonnollisesti herättämään se, että tämä on tämä juttu, mistä olette lukenut tänään jo 300 kertaa. Tämä on halpaa mun mielestä, mutta tämä on sentään osanotto. Tämä on pelkkä osanotto, joten it is what it is. Mennään eteenpäin. Jos Suomi on maailman onnellisin maa, kuinka kohan paha olo ihmisillä on muissa maissa? Mä haluaisin tietää, minkä ikäinen tämä on. Tämä näyttää tosi nuorelta. Joten nuoria mä en arvostele samalla tavalla kuin mitä niin kuin NS-vanhempia ihmisiä. Tämä näyttää hyvinkin nuorelta. Minkä lisäksi tämä nyt on, en mä tiedä, ihan validi pohdiskelua kaiketi. Tämäkin on viikko sitten. Vantaalla alakoululla oli ampumavälikohtaus tänään aamulla. Ja Kyseessä on suuri tragedia. Breaking news this morning, reports of a shooting coming to us from a school in... Poliisin mukaan sosiaalisen mediassa liikkuu kuoleampumisesta paljon erilaista, osittain virheellistäkin tietoa. Poliisi haluaa edelleen muistuttaa, että virheellisen tiedon levittäminen somessa on rikos. Poliisi painottaa myös kunnioittamaan uhrien omaisia ja läheisiä. Ja lämmin osanotto pienen lapsen perheelle ja hänen muille läheisille, toivon myös tätä paremmista 2 muulle uhrille. Tämä on myös niin kuin it is what it is, aihepiirinä ymmärrettävät, että tästä ollaan tehty. Poliisi on saanut lukuisia perättömiä kouluun liittyviä uhkauksia. Tämä on uutisklippi. Ettekö voi antaa vaan olla tämän Vantaan koulua, mutta jutun kunnioittakaa edes sen verran. Joo, toki. Toki. Tämän päivän uutinen sai mut kelaa vaan lisää sitä, että en halua tulevaisuudessa saada omaa lasta kasvamaan yhteiskunnassa, missä ei voi enää olla edes koulussa turvassa. Tämä nyt on nimenomaan, tämä menee nyt sitten sille niinku reitille, mistä mä en tykkää. Tässä tehdään itsestään spektaakkeli sen takia, että on tapahtunut harvinainen kouluammunta. Tämmöiset on ihan ok, mutta mä sanoisin, että pitäkää edessä viikon tauko ennen kuin te otatte tämmöisen. Se, että jotain on tapahtunut tänään, tämmöistä on tapahtunut tänään, ja te olette silleen, että mä heti menen kertomaan, että en uskalla koskaan hankkia lasta. Tää on halpaa, älkää tehkö näin. Tiedän, että täällä saa paljon klikkauksia, paljon tulee tykkäyksiä, mutta ei tälleen. Tää on tragedia hyväksikäyttöä. Tää on nimenomaan just sitä. Niin kuin tässä se on selvää, että se on sitä. Noi edelliset on ollut semmoisia, että toki mahdollisesti taustalla voi olla ajatus siitä, että tämä herättää paljon huomiota, mutta niistä on sisällöllisesti on vaikea sanoa, että onko se sitä, joten mä en viitti myöskään takertua niihin kovin merkittävänä. A 12 years old child shot 3 of his classmates at the primary school in Finland. One died and the other 2 are seriously wounded. Today somehow everything stopped after hearing this incident. I can barely do anything today. Tää on taas niin nuori, että jos tää olisi vanhempi, niin mä sanoisin, että häpeä, mutta tää on niin nuori jälleen kerran, että mä annan eri vapauksia. Lepärauhassa sinä pieni lapsi, joka joudut lähtemään aivan liian aikaisin, aivan liian raalla tavalla. Jälleen kerran me ollaan tässä siinä, että itsessään sisällössä ei ole mitään vikaa. Onko taustalla vaan ajatus siitä, että haluan ottaa vaan, niin kuin antaa vaan omat onnentoivotukset, ei osanotot. Mahdollisesti joo, mutta niin kuin, näissä on aina taustalla se, että tämä voi myös olla tragedian hyväksikäyttöä. Niin kuin pitkälti homma varmaan pystyy sanomaan, kun kävisi katsoa, millaista sisältöä enää muuten luo. Minä, kun meillä liputettiin surupäivän merkiksi, niin en mä itse kokenut, että mun on tarpeellista mennä ottaa kuva ja ilmoittaa siitä, että näin olen nyt käynyt tekemässä. Yleisesti ottaen mä pidän tätä halpana, mutta sitten jälleen mun tuottama sisältö
mun tuottama sisältö on hyvin erilaista, että mä striimaan. Mä harvemmin teen vastaavanlaista muutenkaan. Sen tähden, koska mä en itse kuulu tähän kulttuuriin niinkään, niin mä en oikein voi sanoa tähän mitään kovin merkittävää muuta kuin, että toivottavasti sun sisältö on vastaavanlaista muutenkin. Ihmiset vois pikkuhiljaa ruveta keskittyä oikeisiin asioihin siellä eduskunnassa, eikä jauhaa paskaa päivästä toiseen. Niin järkyttävää, ettei voi edes käsittää. Tästä mä en taaskaan tykkää. Me ei tiedetä, miten paljon eduskunnalla on kyky vaikuttaa tämmöiseen. Me ei tiedetä yhtään, mitä on tapahtunut. Meillä on niin kuin tosi pieni, tosi kapea ymmärrys tapahtuneesta. Tämä menee mun mielestä jälleen laariin, että olisit julkaissut tämän myöhemmin. Se, minkä takia me puhutaan nyt vasta tästä, johtuu nimenomaan siitä, että tragedian hyväksikäyttö on mun mielestä yksi vastenmielisen asia, mitä ihminen voi tehdä. Eli kun me puhutaan jostain, missä uhrit on lapsia. Uhrit on lapsia, tekijät on lapsia. Tragedian hyväksikäyttö ei ole ok. Sen takia tästä on parempi puhua siinä kohtaa, kun tämä tragedian aika on ohi. Silloin kun me puhutaan tästä nyt nimenomaan ilmiönä merkittävänä, ehkä liikkuvana trendinä. Viime aikoina poliisin tietoon on tullut valtava määrä erilaisia laittomia uhkauksia, jotka ovat kohdistuneet kouluihin. Kaikki kirjoittelut pystytään selvittämään, mistä... Tämän poliisin nimi on Korhonen. Ja täytyy kyllä sanoa, että en ole ikinä nähnyt näin Korhosen näköistä ihmistä. Mutta tämä ei nyt liity meidän aiheeseen. Kelta lapsi ei enää näe sen vanhempia. Rip Lucas. Tämä on kaiketi lapsi, joka tämän on tehnyt itse. Juhani Sigma Balls 6PS. Mä jotenkin oletan, että tämä ei ole oikein Juhani Sigma Balls. Mä oletan, että tämä on kans muksu. Ainakin jalka näyttää pieneltä. Mun täytyy nyt ihan tosissaan käydä katsoa. Okei, musta tuntuu, että tää on lapsi, mutta se on aloittanut sen TikTokin tällä. Aloittanut TikTokin tolla, että jos sä oot lapsi, niin tää on tragedia hyväksikäyttöä kuitenkin. Kelaa, että lapsi ei enää näe sen vanhempia. Niin kuin mä sanoisin, että merkittävämpää vielä on se, että vanhemmat ei näe lasta. Ymmärretään se, että kuollut ihminen ei paljon enää välitä asioista. Vantaalla alakoululla. Ajatellaanko me syyttää pelkästään hallitusta, vai meinaako vanhemmatkin ottaa vastaan oman lapsen somea arkielämästä? Sain tänään uusia päivityksiä Vantaan kouluampumistapauksesta alle 10-vuotiaalta lapselta. Lapsi kertoi saaneensa tiedot TikTokista. Milloin tää on tullut 2.4. Mikä päivä tää tapahtui? Oliko toi 1.4. toi ammuskelu? Jälleen kerran, tää on... Mitä? Eli 2.4. No sit tää on tullut siis vissiin sinä päivänä. Oli miten oli. Tää on tää on asian kuulumatonta tässä kohtaa. Jälleen kerran tragedian hyväksikäyttöä. Mä en tykkää. Ihan käsittämätöntä, miten joku vielä niin pieni ajautuu tällaisen tilanteeseen. Ajatukset on uhreissa heidän perheessään. Toivottavasti tämä olisi kaikille opetus, että jotain tässä järjestelmässä on pilalla, kun noin pienetkin voi noin huonosti. Okei, sure. Hyväksytään. Aha, Kauhajoen ammuskelu. Se nyt ei liity tähän millään tapaa. Okei, kaikenlaisia kysymyksiä. Okei, nämä on hyvin vanhoja nyt jo sitten nämä. Voin kuvitella, että tuo Sale varmaan... Hetkinen, saanko mä täällä... Eikö täällä muka saa laitettua minkäänlaista suodatinta? Ilmeisesti täällä ei saa suodatinta. Okei. No mutta sen perusteella, niin kuin mitä täälläkin nyt näkyy, hirveän paljon me ei kerätty näkemään. Hirveästi ei kerätty näkemään. Täällä ei hirveän paljon nyt löytynyt niin kuin ajankohtaisia. Minkä lisäksi TikTokin sovellus,
Tämä selainversio selkeästi ei tue tällaista pitkää hakemista kovin paljon. Mutta keep it real, noita vastaavanlaisia oli hyvin paljon. Ja vastaavanlaisia oli IG:ssä myös hyvin paljon. Lähtökohtaisesti ongelma nyt on vaan se, että meillä on merkittävä tragedia ja niin kuin Suomessakin ollaan vietetty niin kuin valtakunnallisesti surupäivää ja jo ennen sitä ihmiset on ollut silleen, oh my god, mä oon niin järkyttynyt. Sä voit olla järkyttynyt, mutta puhu siitä mieluummin yleisen korrektiuden nimissä, kun lapsi on kuollut. 2 lasta on vakavasti loukkaantunut, vakavasti haavoittunut ja tekijä on ollut lapsi, ja tämä on tapahtunut koulussa ja mullistanut 10 ihmisten elämän totaalisesti. Pohdi sitä yksityisesti, edes pieni hetki. Ja sitten muutamaa päivää myöhemmin ota siihen kantaa ja sano jotain muutakin kuin, että oh my god, voi lapsi parkaa, olen minä niin järkyttynyt. Kaikki on järkyttynyt. Mä yleisesti en liputa korrektiuden perään hirveän paljon, mutta silloin kun me puhutaan lapsiin kohdistuvasta tragediasta, niin ihmiset vois ymmärtää, että voisi käyttäytyä niin kuin aikuinen. Ei käyttäytyä sillä tavalla kuin lapsi. Jos TikTok olisi täynnä vaan lasten postauksia vastaavasta, niin sit mä ymmärtäisin. Lapset on lapsia kuitenkin, ja lapset voi olla järkyttyneitä. Lapset jopa voi tunteekin näitä ja tuntee vähintäänkin jonkun mutkan kautta. Älkää hyväksikäyttäkö traagista tapausta. Me puhutaan Vantaan kouluammunnasta sitten, kun me saadaan, seuraavan kerran sitten, kun me saadaan tietää siitä enemmän. Mihin saattaa mennä vielä hetki. Okei, hän on ranskalainen, mutta asunut pitkään Suomessa, siksi kuulostaa suomalaiselta. Okei, eli se on myös suomalainen. Se on kaiketi kaksoiskansalainen. Mä en postannut tuosta mitään, enkä ottanut julkisesti kantaa ainoastaan yksityisviestillä ja niissäkin pohtivalla sävyllä. Joo. Yleisesti ottaen, kun jotain tapahtuu, ei siinä ole mitään vikaa, että sit puhuu. Mutta niin silloin, kun me puhutaan TikTok-kulttuurista, me kaikki nähtiin tämä. Me kaikki ollaan nähty tämä kuluneen reilun viikon aikana. Me ollaan nähty tämä, että tulee jatkuvasti tähän liittyen sellaista, niin kuin, mistä sä haistat kyllä, että sä oot ottanut kantaa, koska se on ajankohtainen juttu, ja sä ajattelet, että tämä herättää nyt paljon huomiota, ja tällä saa paljon tykkäyksiä. Niin kuin me tuossa huomattiin, että pikku tilitkin on saanut 100 000 katselukertoja yhden tommosen takia. Se ei ole hyvä. Se ei ole fresh, niin kuin nuoriso sanoisi tai jotain. Mutta me puhutaan tässä sitten, kun me saadaan tietää enemmän. Mitäs nyssit? Käydäänkö me vilkaiseen nyt, mitä siellä... Käydäänkö me vilkaiseen, mitä se Liftsin Jerry on sanonut siitä videosta?